tytön palkinnon. Ja tämän palkinnon tulevat jakamaan missivalmentajat kiinteistökuningatar Kaisa sekä hänen oikea kätensä Teuvo Luuman. Kristiina, sulla on kuori. Kerrotko meille, kuka palkinnon saaja on? Yleisön suosikki vuonna 2013 Miss Suomi-kilpailussa on tyttö numero 4, Laura Ahola. Onneksi olkoon! Jaetaan palkinto lehdistön ihannetytölle ja kieltämättä aika monena vuonna tämä on ennakoinut myös varsinaista palkintoa, eli täällä todellakin on painoarvoa. Lehdistön ihannetyttö-palkinnon tulee jakamaan Ilta-Sanomien toimittaja Sanna Alaseppälä. Mä tiedän jotain, mitä sä et vielä tiedä. Mä tiedän jotain, mitä sä et vielä tiedä. Lehdistön ihannetyttö tänä vuonna on. Numero 3, Lotta Hintsa. Jännitys tiivistyy. Seuraavana me saamme kuulla, että kenet kruunataan toiseksi perintöprinsessaksi Miss Suomi 2013 kilpailussa. Toinen perintöprinsessa tänä vuonna, vuonna 2013. Hän on kilpailija numero 8, Heljanna Ylimaula. Kaksi titteliä on vielä jakamatta ja seuraavaksi selviää, kuka on ensimmäinen perintöprinsessa. Vuonna 2013 Miss Suomi-kilpailussa ensimmäiseksi perintöprinsessaksi kruunataan kilpailija numero 6, Maija Kerisalmi. Onneksi olkoon! Jäljellä on 8 ehdokasta ja yksi heistä on ihan kohta Miss Suomi 2013. Hän on alle 30-vuotias. Hän on tumma tai vaalea.
No niin, nyt loppuu kiusaaminen. Miss Suomi 2013 on? Hän on kilpailija numero 3, Lotta Insa! Lotta, nyt sä et voi enää salailla sun perheeltä ja poikaystävältä, että lähdet kisaan mukaan. Onks hyvä fiilis? Ihan huippuhyvä fiilis. Ihan niinku, mä varmaan alan ihan kohta itkeä.